tosi positiivinen yllätys. Mä löysin verkosta Foodie FM. Ja mä itse asiassa kuvittelin, on se nimi niin kuin jossain tullut vastaan, mutta kyllä mun mielestä sen brändäyksessä on aika heikosti tehty. Että siis ainakin mun kaltaiselle ihmiselle tää Foodiehan tulee olemaan niin kuin ihmisarvoisen elämän peruskulmakivi. Siis se on yhtä kuin tuokko. Se on se projekti, mitä mä oon itse 4 vuotta jatkuvasti miettinyt ja ollut kehittelemässä, niin kuin halunnut tehdä. Siis nimenomaan tää, että ei enää ikinä kauppaa menoa. Siis ei enää ikinä sitä kilometrien kävelyä jossain kylmässä superhallissa, missä on pakattu niin kuin 30 metriä hammastahnaa, 50 metriä vaippoja, 80 metriä karkkeja. En mä halua missään keskusvarastossa palloilla. Jos mä haluan mennä splättäämään, niin mä menen splättäämään jonnekin jätkien kanssa jonnekin laserhalliin, mutta niin kun, kaupassa käynti mulle on ihan muuta kuin se, että mä yritän oikeasti navigoida suurin piirtein autosuunnistusta vastaavalla menetelmällä niitä espanjalaisia hedelmiä joltain ihme hyllyltä X27. Ja tää Foodie FM vaikuttaa tosissaan niin toistaiseksi parhaimmalta vaihtoehdolta, mihin mä oon törmännyt. Mä eilen sit päätin, että nyt tehdään se testi, niin kuin, että lyötiin siihen Marikan kanssa noin 20 ruokaobjektia, eli maidot. Kaikki mahdolliset normaalisysteemit, 31 € tulee ostoskarin hinnaksi lopulta, mikä muuten vaikuttaa itse asiassa paljon matalammalta kuin se, että käy kaupassa. Kun me käydään kaupassa, niin meidän perussetti ei ikinä ole 40 käytännössä. Ja monesti se on semmonen 85–120 €. Ja ainakin niin ihan näin niin päällisin puolin tuntuu, että Foodie FM on myös järkevä oikeasti hinnan puolesta ostoksille. Mutta sitten mä törmäsin jännään pikku viimeistelemättömyyteen kautta. Tulee pikkasen mieleen Foodie, eli Fear, Uncertainty and Doubt, tai tämmönen niinku Vaporware, mitä aina puhutaan softassa, että siis onks joku homma vielä vähän niinku semmosella savuasteella, että onko se oikeasti toiminnassa vai ei. Ilmeisesti Foodie on, mutta mä en onnistunut lyömään sinne mun omaa osoitettani niin, että se olisi hyväksynyt sen. Eli se kyllä sanoo, että sun alueelle toimitetaan, mutta kun mä yritän lisätä mun katuosoitteen ja tarkan osoitteen chippeineen ja kaikkineen, niin se ei suostu lisäämään sitä. Pikkasen jäi nyt niin kuin askarruttaa se, että hei, klassinen juttu. Mulla on kartti valmiina, mulla on siis ruokakori valmiina, mutta the last 3 clicks. Where's my beef?